Mukavaa kesäistä sunnuntai-iltaa. Syyskuun puolta väliä Oulusta on aurinkoista, parikymmentä lämpöasetta, enimmäkseen aurinkoista ja puolipilvistä. Tässä ollaan Oulun kauppatorin, oikeastaan teatteritalon rannassa, josta kulkee kevyen liikenteen silta Pikisaareen, ja taustalle jäävät muun muassa Hietasaari, Toppilansaari, Vihreä saari, ja etelän, oikeastaan lounaan suunnassa hämöttää Stora Enson Nuottasaaren paperitehdas, jonka rannasta laivoilla lähtee muun muassa maailmalle aivan huippulaatuista paperia. Ja Oulun kauppatori, sekin sijoittuu tähän samaan rantaan, ja kulttuurilaitoksista muun muassa kaupunginteatteri ja kirjasto. Ja Tuiran alue, muun muassa Raatin urheiluhallit, urheilustadion, uimahalli muun muassa hiljattain modernisoitu, sijoittuvat tuonne Oulujoen varrelle, ikään kuin pohjoiseen rantaan täältä torinrannasta tarkasteltuna. Ja historiallisesti tämä on merkittävä oikeastaan sen Oulun kaupungiksi kasvun reitti, Oulujoen suisto, Oulujoen ranta. Ouluhan perustettiin Ruotsin kuningas Gustav Karl 9. aikana, mutta Oulun kasvutarina oikeastaan lähtee liikkeelle 1700-luvun puolivälistä, kun Oulu sai tapulikaupunkioikeudet, eli oikeuden käydä ulkomaankauppaa, ja kysymys oli nimenomaan tervakaupasta. Kainuun tervan tuottajat, oikeastaan talonpojat, kuljettivat tervaa Kainuusta Oulujokea pitkin tänne Oulujokisuistoon. Ja nimenomaan Toppilan saaressa sijaitseva tervahovi oli keskeisessä osassa tässä tervakaupassa. Ja tervaporvaristo Oulussa tuolloin kävi kauppaa tervalla ja lisäksi harjoitti muun muassa sahatoimintaa ja laivan varustusta. Ja toi paljon kansainvälisiä trendejä, kansainvälisen kulttuurin virtauksia, monella tavoin kansainvälisyyttä toivat tänne Ouluun. Oulussa on siis vankka kaupunkikulttuuri, jo vuosisatainen kaupunkikulttuurien perinne. Tällä hetkellä on suhteellisen tyyntä, vähitellen jo ruskan värejä sijoittuu Oulun kaupungin luonnon ympäristömaisemiin. Täällä Oulun korkeuksilla esimerkiksi jalot lehtipuut eivät luontaisesti viihtyvät istutettuina kylläkin, mutta muutoin puusta on suhteellisen arktinen, koivu on merkittävä luontaisesti viihtyvä lehtipuuston laji. Mutta on tosiaan poikkeuksellisen kesäisen lämmintä, leutoa, tyyntä. Ja samaan aikaan vallitsee loppusyksyn ja oikeastaan niin, loppukesän ja alkusyksyn tunnelma, ja ennusteiden mukaan sää jatkuu vielä lämpimänä lähipäivät. Mutta Stora Enson Nuottasaaren tehtaankin kohdalla on kysymysmerkki alkavan viikon perjantai, että pysähtyykö paperitehdas. Tämän hetkisten tietojen mukaan Suomessa paperiteollisuuskin pysähtyy. Tällainen yleislakon kaltainen mielenilmaus on luvassa alkavan viikon perjantaille. Oulun seudulta kotoisin olevan pääministerin Juha Sipilän johtaman hallituksen toimet virittävät AY-liikkeessä työtaistelumieltä ja aiheuttavat sitten työtaistelutoimenpiteitä. Ja muun muassa kansainvälinen lehdistö on pohtinut, että kun Juha Sipilä on entinen liikemies, niin mitäpä muuta kuin tällaista tiukkaa talouskuria ja yhteiskuntasopimuksen kaaduttua, niin pakkolakeja, erittäin merkittäviä talouden tehostamisen toimia, niin eipä häneltä muuta olisi voinut odottaakaan, mutta kyllähän Suomen taloudellinen tilanne on vaikea, ja Oulussakin on haasteita nyt, kun teollisuus joutuu hakemaan uutta kasvua suurten globaalien jättiläisyritysten laajojen irtisanomisten ja YT-neuvottelujen jälkeen. Metsäteollisuus on merkittävä työllistäjä juuri tämä Nuottasaaritehdas Oulussa ja sitten Oulun yliopisto. Ja sitten muun muassa kaupan alalta esimerkiksi osuuskauppa Arina, se kuuluu Oulun merkittäviin työllistäjiin. Mutta saattaa olla, että Oulun seuraava kasvutarina perustuu vaikka terveydenhuoltoalaan, terveyteen, vaikka ympäristön erikoisosaamiseen. Ja Oulussahan on Suomen oikeastaan ensimmäinen teknologiakylä. Se on perustettu jo 80-luvulla ja se on ollut mallina muille suomalaisille aluekeskuksille. Ja Oulu on toiminut kasvualustana suurelle joukolle huippuosaamisen yrityksiä ja yritysten verkostoille. Ja myöskin tähän lääketieteen erikoisosaamiseen on jo perinteisesti liittynyt Oulussa näitä
yritystoiminnan kasvun mahdollisuuksia. Sehän on jännä, että muun muassa Ollaisen tuotekehitykseen perustuvista tuotteista ehkä tunnetuin on Burana-lääke. Se on oululaisen tämmöisen yritystuotekehitysyksikön tuotantoa, mutta tosin tämä yritys nyt on sitten sulautunut näihin suurempiin yrityksiin, on nykyään osa Orionia. Mutta Suomessa siis taloudessa on valtakunnallisia haasteita ja Oulussa varmasti teknologian kehitys hakee uutta kasvua ja muutenkin kaupungin teknologinen, teollinen, elinkeinojen toimintaympäristö. Tänään täällä Oulussa, joka on lämpöisen loppukesäinen ja värikkään alkusyksyinen.